Kyllä painii mökissä. Vastustajana on Namu. Ja nyt mummu meni tonne vähän auttaa, antaa painiopetusta. Joo. Ruskamummu meni antaa painiopetusta. Oot Namu. Ossa Namu. Ja sieltä Hilla juoksi. No, Hilla juoksee. Siellä on Harvey ja Hilda ja mummu. Ja Hilla menee täällä näin kovaa vauhtia. Ei pysy perässä. Minne sä menit? Eikö se pissalle? Eikö se kuule Hilla pissalle? Noin!